Pyöri. No. Ja hyvä tyttö. Nala. Pyöri. Aika laiska pyöri, miten kuulen nyt. Nala. Pyöri. Hyvä. Pyöri. Hyvä tyttö. Nala. Istu. Istu. Tassu. Hyvä tyttö. Toinen tassu. Hienosti. Maahan. Nala. Maahan. Hieno tyttö. Hieno tyttö. Hienosti. No mikä sypäläinen se täällä? Hello. Moi. Miksi sä liikuit? Sä olit niin sypyn näköinen.